Ryynänen, hei! Mitäs täällä tapahtuu? Miksei näitä päästetä maihin? Se on hallituksen päätös. Nämähän on kaikki juutalaisia. Maahan ei päästetä, jos ei ole työtä ja asuinpaikka. Eli siis, jos olisi, niin voisivat jäädä. Tuleeko sota? Tuleeko sota? Wir wurden nach unserer Arbeitserlaubnis gefragt. Breche euch. Kein Leid wird eurer Familie hier widerfahren. Der Kunde ist högst zufrieden mit dem Hansel. Hänkin on Itävallan juutalaisia. Te tiedätte, että tämä on juutalaisten kauppa. Abraham. Just niin. Abraham. Abraham Stiller. Heil Hitler! Heil Hitler! Onko tämä teidän mielestänne Suomi? Hyvä, juuri niin. Kiitoksia, herra Stiller. Olkaa vaan tarkkana, että kenen kanssa te ja teikäläiset veljeilee. Mitä te aiotte tehdä? Kom nu rätt. Det här är bara början. Das sollen alle Juden in Finnland sein? Jaa. Mitä sinä oikein lupasit niille? Ainoastaan rikolliseksi todetut lähetetään. Rikolliseksi. Ainoa rikollinen täällä on... Noch eine Frage der Zeit, bis du und Georg wieder beisammen seid.